Moi! Mun nimi on Laura Himo Happinessista. Tänään mä haluaisin puhua sulle siitä, että miten sinä ja minä voidaan varmistua siitä, että vuosi 2015 olisi meidän tähän asti sen elämän paras vuosi. Mä oon itseni ja asiakkaideni kautta huomannut, valmennettavieni kautta huomannut sen, että yksi suurin, jollei suurin asia siihen, että miksi me vitkastellaan meidän unelmien toteuttamisen kanssa tai ei puhuta niitä asioita, mitä me oikeasti ajatellaan. Tai se, että tunnetaan syyllisyyden, häpeän, arvottomuuden ja saamattomuuden tunteita, johtuu pääasiassa siitä, että me ollaan niin kärkkäitä tuomitsemaan itseämme. Tänään mä haluan jakaa sulle 3 työkalua, joita mä itse hyödynnän opetellessani rakastaa ja kunnioittaa ja hyväksyä itseäni. Ensimmäinen näistä työkaluista on anteeksianto itseä kohtaan ja toki myös muita kohtaan. Mutta mitä jos päivän mittaan, kun sä huomaat, että sä et vaikka hymyily kaupan kassalle tai sulta ei tekemättä joku asia, mitä sä olit aikonut tehdä tai joku ei mennytkään ihan niin hyvin kuin sä olit kuvitellut. Juuri niissä paikoissa me jäädään tuomitsemaan itteemme. Niin mitä jos päivän päätteeksi ottaisitkin pienen hetken, kävisit nämä läpi ja antaisit ne asiat itsellesi anteeksi? Toinen vinkki, joka on hyvin tärkeä, on se, että älä usko kaikkea, mitä sä ajattelet. Me uskotaan kaikenlaista itsestämme, se jäkä ääni, joka kertoo, että sä et ole tarpeeksi hyvä tai joku toinen tulee tuomitsee sun. Niin me hölmöt usein uskotaan se kaikki. Mä kerron sulle salaisuuden. Sun ei tarvii. Seuraavan kerran, kun sä ajattelet jotain sellaista, josta sulla tulee ikävä tunne, tai sä huomaat, että joku toinen tuomitsee sua, niin sen sijaan, että lähtisit synnyttää siitä semmoista järjetöntä ajatusryöppyä ja vyöryä, niin sanokin itsellesi vaan, että mielenkiintoista, että mä näen tämän asian näin. Mielenkiintoista, että mulla on tämmöinen näkökulma. Mielenkiintoista, että toi toinen näkee tämän asian tällä tavalla. Koska loppupeleissä ne on vaan tulkintoja siitä, mitä on tapahtunut. Ne on vaan ajatuksia ja kaikkiin ajatuksiin sun ei tarvitse uskoa. 3. vinkki, joka mulla on, joka on mua itteni auttanut paljon, kun on tottunut puhua itselleen sillä jäkä äänellä, niin onkin se, että mä harjoittelen kannustaa itteeni niin kuin mun paras ystävä kannustaisi mua. Ja voi vitsi, miten voimauttavaa se onkin. Joka kerta, kun mä alan epäille tai mun tapana on jättää asioita tekemättä. Mä keksin mitä ihmeellisimpiä tekosyitä, miksi mä en tekisi jotain, mitä mä haluan tehdä. Niin siinä hetkessä mä lähdenkin kannustaa itseäni. Mä annan sen anteeksi itselleni ja mä kannustan itteni niin kuin mun paras ystävä kannustaisi mua. Ja vitsi, se tuntuu hyvälle. Suosittelen. Minkälaista maailmaa me luotais, jos jokainen meistä uskoisi itseensä ja olisi täällä pyytelemättä anteeksi sitä, kuka oikeasti on? Kun sä hyväksyt ja kunnioitat itseäsi, kun sä rakastat itseäsi, niin maailma alkaa heijastaa samanlaisia asioita sulle takaisinpäin. Maailma alkaa heijastaa sulle päin sitä, että sua kunnioitetaan, sua rakastetaan. Sä alat kohdata aivan mahtavia mahdollisuuksia ja oikeasti myös nähdä niitä.